Maali. Tässä maali. Taas maali. Siinä on niitä miksun tuttuja ohjaajia, tai opettajia. Ja kyllä oikein hyvä. Kyllä nyt se. Kyllä nyt se. Mitä saukot? Mitä saukot? Mitä saukot? Maali. Tässä maali. Taas maali. Siinä on niitä miksun tuttuja ohjaajia, tai opettajia. Toi 2 nuori. Mummi varo, mummi. Đi no, no, đã, no.